Ennätystä taas Euroopan vieras on käynyt tehtaalla aiemminkin. Tämän herran aikaisempiin saavutuksiin kuuluvat muun muassa muurahaispesässä istuskelu sekä suossa tarpominen. Tänään hän pysyttelee kuitenkin tiukasti pöydän ääressä. Tervetuloa takaisin ennätystehtaalle, Lyde Lyytikäinen! Lähdetään tästä nyt liikkeelle niin sä oot siis päättänyt syödä kermakakun täällä meillä tehtaalla, eikö niin? Joo! Noniin, 16 munan kermakakku, joka painaa kilon verran ja käsiraudat, kuka laittoi, äitikö laittoi käsiraudat kiinni? Äitihän se yleensä laittaa. Poika, kun on tämmönen hulttio. Mutta tiedätkö, Lyde, mulla on yksi uutinen sulle. No? Ihan tämmönen pikku uutinen, kun ruvetaan tekemään. Arvaa, kenellä on avain. Vaikea arvata. No ei ole, se on mulla. Ai. Ei se ollenkaan vaikea arvata. Seuraavaksi me jännitämme täällä tehtaalla, kuinka kakku katoaa Lyden suuhun. Ja kädet ovat selän takana käsiraudoissa ja aika alkaa, Lyde. Nyt! Ja näytä kansalle, mihin pystyt. Ja jotta kotikatsomokin tietää, niin ei ole millään kakku kiinni edes pöydässä, että... Uskaltaako kysyä, onko hyvää? Joo, hän tarkoitti, että kyllä, se oli Norja ja tarkoittaa kyllä. Jos mä aina muuten täällä tehtaalla on sanottu aina sitä, että älkää vaan kokeilko tätä koskaan kotona, niin nyt sanotaan, että kokeilkaa ihmeessä tätä kotona ihan jatkuvalla syötöllä. Kyllä se siitä syntyy. Kyllä mun täytyy sanoa muuten tohon, että melkein, jos miettisit, että olisi kotona, niin äiti varmaan huutaisi, äiti, Lyde on syömässä. Onko hyvää? No edelleen. Ja vielä tuosta pari viimeistä murusta, niin siitä me lyödään kuule kello poikki. Ja tuosta toi pala vielä, niin sit mä hyväksyn tämän suoraan. Siitä just. Ja hep! Noin! No niin, Lyde Lyytikäinen, 4.12 meni aikaa kuule tämmösen 16 munan täytekakun syömiseen. Ja kun mä sua katson kuule, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä suomalainen mies on se kyllä ihme mies. Mikä se on niinku tämmönen oma näppituntuma tähän syömiseen? Kakku on hyvä, kun yksin syö. Hyvä, Lyde, olet tehnyt siis uuden tehtaan ennätyksen 4.12. 16 munan täytekakku on kadonnut Lyden suuhun. Ja nyt ainoa tässä, mikä askarruttaa, on se, että millä, näytäpä se, millä saadaan mies raudoista irti, koska avain on edelleen Anterolla.